New Tid perustettiin vuonna 1944 ja se oli silloin SKDL:n äänen kannattaja. Ja vuodesta 1990, eli silloin kun Vasemmistoliitto perustettiin, niin New Tid on ollut puoluepoliittisesti sitoutumaton. Silloin perustettiin oma kustannusyhtiö nimeltä Tiger Text AB, ja sen jälkeen nämä puoluepoliittiset sidokset eivät ole olleet olemassa, vaikka moni vieläkin mielii New Tidin NS-Vasemmistoliiton lehdeksi. Me pyritään tekemään hidastaa ja pitkäjänteistä journalistiikkaa. Meidän mielestä politiikka on kulttuuria ja kulttuuri on aina poliittista. Ja yritetään pitää aika 50-50 tässä lehdessä, että puolet on yhteiskuntamateriaalia, politiikkaa, taloutta ja toinen puoli on kulttuuria. Mutta ei niinkään, että tässä on nyt politiikka, tässä on talousjutut ja sitten meillä on nämä kevyet kulttuurijutut. Vaan jos onnistutaan, niin näissä ei oikein näe mitään eroa. Se, mikä mun mielestä tässä on kiinnostavinta, on se, että me saadaan aika paljon tällaisia erilaisia esseitä ja tekstejä eri puolilta. Ja yksitellen, niin ne voi vaikuttaa aika omituisilta. Ja niitä on vaikea hahmottaa, että mihin kontekstiin ne sopisit. Ja me pystytään poimimaan kaikki nämä oudot tekstit ja sitten kokoamaan sellaisia ihan uusia konteksteja niille, missä ne, kun ne laittaa vierekkäin, niin ne jotenkin avaa sellaisen ihan uuden perspektiivin sellaisiin suuriin niin kuin tavallaan ajan kysymyksiin, mitkä ei ole välttämättä hirveästi näkyvissä siinä niissä päivälehdissä tai näissä niin kuin nopeissa medioissa, missä tosi paljon keskitytään siihen, että kuka on ensin ja mitä tapahtuu nyt. Me aloitettiin Jannen kanssa elokuussa 2014. Tavallaan meidän ensimmäinen työtehtävä oli se, että suunnitelkaa sitä uudistusta. Ja silloinhan tämä lehti jo ilmestyi kerran viikossa ja se oli semmoinen tabloidi koko, yleensä 12 sivua. Ja se työ oli kyllä todella erilaista silloin kuin mitä se on nyt. Se oli aika suuren työn takana, että me keksittiin, että mikä on se formaatti, se sivukoko. Ja tämä oli se suurin, ehdottomasti suurin se niin kuin, graafinen muutos, mitä me tullaan tekemään. Ja mä oon erittäin tyytyväinen tähän uuteen formaattiin. Se niin kuin, tavallaan mahdollistaa sen sellaisen hyvän työn tekemisen. No se, miten me ollaan nyt ainakin nämä viimeiset vuodet yritetty aika paljon miettiä, on se, että miltä tulevaisuuden maailma uusliberalismin jälkeen näyttää. Miten näyttää maailma, jossa on esimerkiksi työelämä aivan toisenlainen kuin se on nykyään. Että tuntuu vähän siltä, että vakiduuni on jotenkin semmoinen asia, mikä antaa sulle luvan olla olemassa yhteiskunnassa. Jos sulle ei ole vakiduunia, niin sä et ole täysvertainen kansalainen. Jotenkin pitää muuttaa tätä näkemystä ihmisen olemassaolon oikeudesta. Ja niitä teorioita on vaikka kuinka monta, että miltä se voisi näyttää. Niin siitä me ollaan aika paljon duunailtu tässä nämä viimeiset vuodet. Yritetty vähän setvittää, että mikä on tulevaisuuden yhteiskunta.